Hei, mun vaate on vaihtunut. I've made more graceful entrances. I suppose I must be grateful nothing's broken. Mä kuulen Sion. Some vents need to be activated to turn you off. You can rotate. Spacebar simply move away. Okei. Okay. Mä kuulen Sion. Where is the piggy? Se on tuolla. Joku vitun steampunk vaatetus. No. Ihan hieno jo. Okei. Okay. No, näitä. Tämmösiä. Remember when a burst of steam blew your dress up around your neck? Just outside Harrods, it was. Fortunate your undergarments had been laundered. Toi possun ääni. Se kuuluu tuolta. I want the biggie. Mä huomasin, että vasemmassa ylänurkassa on toi hiiri. No, ei sitä varmaan huomaa. Sori vaan, jos jotakuta häirittää se. No vittu. Mä pelaan tätä niinku tuolla windowed moodissa. Että mä saan ton niinku ton frapsillä ton 720-senä täydellisenä, niin sen takia se on varmaan vähän bugannut. Hetkona. Tuo juttu. Et sinä tuu tänne. Vittu. Anteeks. Missä se sika on? Vittu. Hetkone. Tuo. Pääsisköhän sieltä? Mä meinaan. Nää hiilaa! Nää huijaa! Okei. Okay. Aah! Kai ne oppii uutta. Se on tossa. Tossa. Ui saatana. Menee tossa. Noi. Tossa. Tuolla se possu. Vihdoin ja viimein. Tulihan se sika sieltä, saatana. Häirittää niin helvetin hirveen röhennytys kuuluu ja ei löydä sitä. Koska tahansa pistää tuossa, että missä tahansa onkaan. Tai missä tahansa kohtaa hyppyä pystyy pistämään. Kaksi tuommoista heikon. Oh. Ui saatan. Pääseekö hän tonne? En usko. Oikein nää kauheet. Vittu, pitäisikö kokeilla? Tossa on kyllä toi noin eessä. Ei vittu, en mä jaksa. Pääseekö se alakautta? Ei. D!
dodos. What the? Täällä on jotain. Mennään sinne. Noni. Sun golden stuff. Kamera vähän kuseilee, kusettaa mua tossa. Vielä tarvis 200 ainakin. 205. Lamppukärpäsiä vai kärpäslamppuja? What? Okei. Oh, tuli tuuli. Hehe, roasting some dodos. Maistuis varmaan mullekin. Täällä on jotain. Oho! Okei. Tuolle paska. Joo. Peijoneita se kyllä, vaikka sitä pystyy koska tahansa tekemään toi. Se on helvetin hyvä. Kesken liikkeenkin pystyy. Pystyy dotkaamaan. Flowing. Hei, mä oon nyt täällä jo. Pasku. Vaihda. Ei. Noni, vaihda. Syö pippuria. Turning walls. Super Mario. Sitten tuli mieleen vaan taas. Yhtäkkiä. Tuo heebo. Mennään hakkaa heebo. Onko sä päässä lautanen vaan? Mitä he leikuttiin? Noin. Hikka, hikka. Mä olet tuli kerättävä. Ei, missä se toi? Tässä ei pysty meneen pieneksi. Okay. I hear a piggy! Where is the piggy?
näitä erilaisia... Tänne. Bad boys. Missä se sika tossu on? Se on täällä. Taas mennä. Sika. Perhosia. Se on tässä. Eiku. Se on mun alapuolella. Tää tossa. No, mennäs vähän eteenpäin. Okei, okay, täällä on jotain. Valve on Half-Life 3. Perkele. Mis tuo? Tämä pikku paikka. Koi. Toivottavasti tää on eteenpäin. Roskat jää maa. No fysäks on fysäks. Boing boing. Kädäs tuo. Eipäs mennäkö. Se näyttää, että tuonne pitäis mennä. Käydään täällä nopeasti. Perfektionismi taas tulee esille. Bricks are rocks, Alice. A brick house, like Gibraltar, is impervious to fire, weather, and the indecencies of Barbary macaques, should the need arise. That's a man. Hammas tippu järveen.
kapossun poikon. Rabbit, miks mun... Väskäli rabbit. Taas noin. Perkele. Elämäin. Ammas. On hyvä. 425. Weapons. 475. Okei. Okay. Hetkone. 7/14 nautista. 26 memoriisia. Käyn noin Rabula Rooms. Paint the Rose Red. Mä kuulen sijan. Pientä latailua. Lentäväsi. Though loving and much loved, was too old to be a playmate.